Moi moi, me ollaan täällä kokoomuksen tulevaisuusristeilyllä ja meitä täältä tuttuja kasvoja. Moi moi, kuinka olet? Okei, mä oon Niina Virtaväisenä Helsingin kokoomuksen naisten yhdistyksestä. Hei vaan. Onko sinä Niina itse ehdolla? Mä oon ehdolla, kyllä vaan. Okei. Okay. Kuntavaaleissa. No mikä sulla on naisten yhdistyksessä tärkeä juttu? Mä sanoisin, että naisten yhdistykset, tietysti naisten asiat on hyvin tärkeitä, mutta sitten mun omassa agendassa on nämä nuoret ja myös päivähoitoasiat ja sekä alueellinen kehittäminen. Liikenneturvallisuus. Ja sä oot itse Helsingissä ehdolla, niin millä numero sä oot? Mä oon 283. 283?